Terveiset sateisesta Tallinnasta. 1. päivä heinäkuuta 2024. Ja itse asiassa tasan vuosi sitten, tasan tästä samasta paikasta, starttailtiin 3 kuukauden pyörämatkaa Bulgariaan. Tänä kesänä meillä on vähän erilainen kesä tulossa. Pysytellään vaan täällä Virossa. Katsotaan mihin päästään. Meillä on noin 3 viikkoa aikaa. Ja viime kerrasta se erona, että meillä on vähän matkustajat lisääntyneet. Bulgariastahan me tuotiin vikikoira mukana. Ja tässä kevät ollaan kovasti vikin kanssa treenailtu matkailua ja kärryssä oloa. Ja se on mennyt oikein mainiosti, joten Viki lähti meidän mukaan tänään matkaan. Tää ei ole ihan se ilma, mitä me toivottiin, mutta näillähän ei tunnetusti mitään voi, joten ei auta kuin lähteä matkaan. Jutellaan myöhemmin lisää. Syödään Snickersia. No. Täällä sitä ollaan. Peipsijärven rannalla. Se sanoi, että nukkukaa vaan siinä. Kesällä 2023 matkustimme pyörillä halki Euroopan, Suomesta aina Bulgariaan asti. Matka oli unohtumaton. Ylitimme Karpaattien jylhät vuoret, polimme pitkin Tonavan kauniita rantoja ja kohtasimme matkalla uskomattomia ihmisiä sekä heidän aitoa vieraanvaraisuuttaan. Matkallamme oli myös tarkoitus. Halusimme nostaa esiin kodittomien koirien tilanteen ja lisätä tietoisuutta eri puolilla Eurooppaa toimivista rescue-yhdistyksistä, jotka tekevät pyyteetöntä ja korvaamattoman tärkeää työtä kodittomien koirien puolesta. Kun lopulta saavuimme Bulgariaan, pääsimme tutustumaan Kodittomat Bulgarian koirat ry:n toimintaan ja yhteistyötarhoihin. Siellä näimme läheltä, millaista arkea nämä todelliset sankarit elävät ja kuinka paljon he joka päivä tekevät koirien hyväksi, joiden tulevaisuus ilman heitä näyttäisi synkältä. Tämä matka muutti myös meitä. Se sai ymmärtämään, että pienilläkin teoilla on valtava merkitys ja että jo yhdenkin koiran elämän muuttaminen on äärettömän arvokasta. 12 pitkää kilometriä täällä Tallinnan puolella ollaan tultu. Vesisateessa nyt se onneksi lakkas. Ja päästiin tällaiselle aika mukavalle pyörätielle. Tää onkin meille tuttu. Me oltiin suunniteltu vähän semmoista kiertoreittiä periaatteessa tälle ja huomiselle. Mutta onneksi meillä oli viime vuoden reissusta tehty tuo GPS-jälki vielä tuolla laitteella, niin me päätettiinkin, että me oikaistaan ja päästään vähän nopeampaa, koska tää keli. Joo, eli me seurataan nyt sitä viime vuoden jälkeä ja voi olla, että päästään tänään Rabiveren yöksi. Ehkä. Mut joo. Aika moista lähteä näistä isoista kaupungeista. Mä vihaan tätä. Ja sit vielä tällä painokuormalla, kun joutuu menee tosi hitaasti noi tollaset katukivetykset ja sellaiset, kun tulee suojateitä ja näitä, ja niitä on koko ajan tuolla, niin
niihin ei voi mitenkään tykittää täällä painomäärällä tai muuten on pinnat poikki ja vanteet soikeina. Niin sellaista koko ajan kiihdyttämistä ja jarruttamista toi show, mut nyt nautiskellaan. Joo, nautiskellaan. Oi vitsi. Niin menee. Ja mustakissa. Eikö se oo? Mitä se meni? Tietääkö se huono onnea vai? Joo. Sylkä? Sylkästä vasemmaa ja yli niinkö? No mut älä nyt sylkäse, kun mä oon tässä sun takana. Hyvä, toivotaan parasta. Jees. Aletaan lähestyä tämän päivän maaliin. 3 kilometriä vasemmalle sanoo Garmin, mutta ajateltiin katsella, jos tästä löytyisi joku hyvä wildcamping paikka, niin voitaisiin jäädä vielä, koska sinne on semmonen ärsyttävä hiekkatie sinne rapi vereen, niin voisi jäädä tähän tien viereen. Tää metsä tässä oikealla puolellakin oli taas Riigimets kyltti, joka siis tarkoittaa, että se on sitä vissiin jollain tavalla valtion maata kuitenkin, missä sais yöpyä. Mutta katellaan vielä, tai sitten sinne Rabivereen. Joo, me löydettiinkin kiva telttapaikka. Tämmösen, no katsottiin Google Mapsista, niin tää on joku leikkipuisto, leikkipaikka ilmeisestikin, mutta ajateltiin, kun kello on jo 9, niin ei me ketään häiritä täällä. Mutta siis tää on tämmönen iso nurmikkoalue ja sitten tuolla on kans piknikpöytää ja ulkohuussikin löytyi, missä oli vielä paperia. Joo, oikein kiva. Yes. Se syy, miksi me tehdään tätä, on se, että me halutaan tuoda esille kodittomien eläinten tilannetta ympäri maailman. Maailmassa on valtava määrä kodittomia eläimiä, ja rescue-yhdistykset ja niiden vapaaehtoiset taistelevat tätä tilannetta vastaan joka päivä. Yksi näistä yhdistyksistä on Kodittomat Bulgarian koirat ry, jonka kautta myös meidän koirat Juli ja Viki on adoptoitu Suomeen. Yhdistys taistelee tilannetta vastaan Bulgariassa. Yksi tärkeimmistä keinoista ehkäistä uusien kodittomien pentujen syntyminen kadulle on steriloinnit, joita yhdistys järjestää aina saatujen lahjoitusten mukaan. Meidän unelma on se, ettei kadulle enää syntyisi yhtäkään uutta pentua. Siispä me laitettiin kampanja pystyyn ja tarvitaan nyt siihen teidän apuanne. Voit osallistua sterilointityöhön osoitteessa www.bulgariankoirat.com kautta polkemalla Virossa. Tästä vierestä löytyvän QR-koodin kautta tai MobilePaylla numeroon 35652. Kaikki lahjoitukset käytetään lyhentämättömänä sterilointityöhön Bulgariassa. Kiitos, että autat. Huomenta, Rabivere. Päivä on valjennut oikein kauniiseen. Tai aamu. Aamu on valjennut.
Herättiin sellaiseen ihanaa lämpöä, ei liian kuumaa, mutta sellaiseen sopivaa. Yökin oli semmoinen sopiva viileä, sai tosi hyvin nukuttua. Ja tiedättekö sen tunteen, kun herää yöllä? Mä heräsin 4 maissa aamuyöstä. Me käytiin noin 10 aikaa kyllä jo nukkumaan, mutta kun sä heräät 4, aurinko jo pikkasen paistaa ja sä ajattelet, että okei, nyt mä nousen. Sun ensimmäiset ajatukset on se, että sä oot nukkunut ihan sika hyvin yön, niin kuin täällä ulkon nukkuu. Mut sit sä katotkin kelloa ja oot silleen, että vitsi, mä voinkin vielä tässä pari tuntia nukkua, vaikka ei olisi pakko. Niin se oli tän aamun fiilis. Eli sit vielä nukuttiin ja me nukuttiin itse asiassa vähän reilu 7 sitten, että nyt on oikein hyvin levännyt fiilis. Ja näyttäisi, että aurinko paistaa koko päivä, niin musta tuntuu, että aika hyvä päivä tulossa tänään. Moi. Tämän matkan tarkoitus oli lähteä meidän Bulgarian kadulta löytämän vikikoiran ensimmäiselle, pidemmälle pyörämatkalle ja ennen kaikkea nauttia matkan teosta yhdessä. Samalla halusimme näyttää, että koiran voi ottaa mukaan melkein minne vain, sekä rohkaista ihmisiä tekemään asioita yhdessä lemmikkiensä kanssa ja madaltaa kynnystä lähteä vaikka tällaiselle pyörämatkalle. Tällä kertaa suuntasimme Viljandin kautta kohti Otepäätä ja sieltä Itä-Viron maisemiin. Aiemmilla pyörämatkoilla olimme jo kiertäneet Länsi-Viroa sekä Hiidenmaata ja Saarenmaata, joten tällä kertaa halusimme nähdä jotain uutta ja tutkia itäistä Viroa. Matka on saatu startattua. Mennään kohti Raplaa. Siellä vähän tankkausta ja ruokaa ja eteenpäin. Katsotaan mitä tänään tapahtuu. Katseltiin, että tuossa ainakin aika kivoja järviä matkalla. Jos voisi olla uintimahdollisuutta, se olisi jees. Koska jos ihan rehellisiä ollaan, näiden parin ensimmäisen päivän kohokohdat on muuten aika olemattomissa. Mutkia matkaan. Joku saakelin tietyömaa oli tuolla ja lähdettiin kiertoreitille, eikä tääkään mikään hyvä ole, mutta täältä pitäisi kohta tulla asfaltti. Ja sit se vähän kiertää, mutta mieluummin näin kuin tällaista. Joo, saavuttiin uimarannalle. Käytiin tuossa kaupassa hakemassa vähän ruokaa ja syödään nyt tässä ja käydään uimassa, koska ei tiedä, päästäänkö tänäänkään nyt peseytymään. Ehkä täytyy etsiä joku wild camping paikka, niin uidaan ja syödään ja jatketaan sitten matkaa. Me ollaan semmonen reilu 30 kilometriä nyt poljettu. Eikä oo. Onko? Ei se poreile. Ei se poreile. Ei se ole lämmintä. Lämmintä on. Okei. Okay. Saakeli, on tää kylmä. Kysy vähän sieltä pohjasta. Tulee muita. Kylmä.
Oli virkistävää. Todella. No ei se niin paha ollut kuin se pääsi. Niin, joo. Ja tytöt odotti täällä nätisti. Hienoa. Hienosti odotitte täällä. Yes. Hetkellisesti freshi fiilis. Syötiin tossa äsken vähän kanavräpit naamaa ja niin poispäin, että jaksaa sitten loppuun. Keitellään nyt ne kahvit viimeinkin. Näytäpäs olla itse asiassa tänne. Näistä mä puhuin. Nää on meidän lemppareita täällä helppouden ja maun kannalta. Joo, kahvia naamaa ja vähän tässä suunnitellaan samalla, että mitä tänään tehdään. Vähän huonosti kauppoja tossa nyt tai niin kuin auki itse asiassa siellä suunnilla, mihin me ajateltiin niin kuin yöpymään mennä. Lokuta-niminen paikka, ajateltiin, että sieltä otetaan kamat ja mennään jonnekin puskaa, mutta se kauppa menee kiinni jo tuossa 1,5 tunnin päässä. Hyvä, että Salla sen katto, koska en olisi tajunnut, että menee niinku 17.30 jo kauppa kiinni. Joten tossa on vähän matkan päässä taas kauppa, niin otetaan siitä tai mitä iltatarpeet ja aamutarpeet mukaan. Ja lähinnä ne vedet on ne ärsyttävimmät, mutta onneksi täällä on niin tasasta, että ei se siinä niin se paino tunnu. Jep. Täällä näin. Joo. Lokutasta kohti Vändraa ollaan tässä kulkemassa ja 55 kilsaa tänään menty ja pikkuhiljaa ruvetaan tässä kattelemaan, että löydettäisikö me meille yöpaikka jostain. Puska hommiksi menee tänään. Ei ole lähellä mitään muuta. Mutta joo, yritetään muutaman kilometri vielä mennä. Huominen näyttäisi aika toivotonta ilmaa tänne. Vettä lähes koko päivän. Niin. Otetaan tänään ne pois mitä pystytään ja sitten katsotaan huomista huomenna. Joo. Aikamoinen mesta löydettiin. Tää oli siis joku tämmönen turistinähtävyys ja laululava. Se on aika varmasti tuo. Ja tossa oli kyllä portti, mutta yleensä jos ei ehkä sillä ei suoranaisesti saisi mennä tai on yksityisiä alueita, niin niissä lukee jotain erävaldus ja vastaavia. Niin tossa oli periaatteessa niinku kävelyreitti meni siitä, mutta mä veikkaan, että se portti oli vähän niinku autoille. Ei tää nyt suoranaisesti mikään paikka on varmaan, missä niin kuin
toivotaan, että täällä yövyttäisi, mutta suoraan sanottuna mä luulen, että sille ei ole niin hirveästi väliä. Kunhan noudattaa niitä käytöstapoja, että ei jätä jälkeäkään sinne, missä yötä on, niin mä en usko, että se haittaa ketään, että me ollaan täällä tänään yötä. Ja vielä, jos huomenna sattuu, kun näyttää, että tulisi aika paljon vettä, niin ihan kiva tehdä vaikka tossa laululavalla aamiaista ja näin poispäin. Niin me jäädään kuulkaas tänne tänään yöksi, jos ei meitä tulla täältä häätämään. Hiina perästä. Niin. Jes. Sitten on syöty. Kaikki paikallaan. Lähdettiin vielä pikku iltakävelylle tähän koiria pissattamaan ja niin poispäin. Sitten ruvetaan painumaan jo pehkuihin. Alkaa olla jo aika päivä niin sanotusti täys. Ihan loistava mesta tää, mikä me löydettiin. Tämmönen kunnon iso hieno nurtsi alue tässä. Sitten toi itse laululava tuolla, joka toimii ihan mahtavasti, varsinkin jos huomenna vähän satelee niin kuin on luvattu. Ja sitten vielä ne vessatkin sattumoisin sieltä löytyi. Vähän niin ja näin. Onko niin kuin ok käyttää, mutta en mä nyt usko, että siitä mitään kukaan pahastuu. Eikö niin? En mäkään. Siellä oli vielä reijät lattiassa, niin päästään tähtäilemään. Mutta me ollaan onneksi harjoiteltu sitä viime reissulla. Niin. Ai oli? Oli. Okei, no Siinä sitten. Päästään yhdessä sinne. Siinä oli 2 puupyttyä vierekkäin. Ai jaa, no sitten siinä tapauksessa ei tarvi. Jos ei fiiliksen takia halua sitä testata. Kokemus se on sekin. Kannattaa kokeilla. Mut joo, hei. Sen kummemmitta puheitta. Jatketaan taas huomenna matkaa. Hyvää yötä.